No joo, tässä on nyt tultu jo jonkun matkaa, mutta täällä on näitä justiinsa välillä tämmösiä. Ettei ihan edes eturengas sovi tuonne tuon polanteen rakko, että se olisi asfaltilla, niin ei oikein tohi puottaa täällä menemään. Pitkiä pätkiä on tuossa ihan laijasta laittaa osu laaja. Sitten on vähän tämmösiä mettäkohtia, missä mettäkohtia ja sitten mutkia on. Eivät oo tuota mennyt läpi, niin oikein tohi raakasta tuossa, kun tuosta ei saa selvää tuosta tienpinnasta, että onko se jäässä vai veen peitossa tuo asfaltti, kummi se on. Viisaan kun ajelee nämä muutamat kilometrit, niin vähän rauhallisen. Sitten se kyllä loppuu se kiire, kun se suikasee tuonne metsähallituksen puolelle. Vettä tulee ihan taivaan täyveltä, kun varmaan kuuluukin robisee tuulilassiin. Se ei kun muokka tässä ei näytä, että on sulaa, mutta ei se tarvi olla kuin joku yksi kohta tuossa, ja se kun lähtee vähän työnnättämään, niin se on menoa. Sitten ollaan matkustajia sen jälkeen. Tuosta on mitä tuosta 16 kilometriä, mitä siitä on matkaa tuosta. Minä olen tänne, missä alkaa sulaa poloku sitten. Nyt sitä vissiin tullaan, niin tullankin jo siihen kylälle takaa. Joo, tässä se tämä rumpukohta on. Mikä se täällä vilikuttaa ja väläkyttää? Eikö niin, sillä on taloutu? Kyllä nyt on näkynyt. Joo, äijähän sillä kauhangas työntää polanetta pohon. Kyllä on monet talon pihat oli tuossa, kun seurasin. Niin ihan vasta on pukattu polanetta pois, että siellä ei ole talvella niin raskittu linkoa kovin kulumillaan pitää, että ei ole ottanut polanetta. Tuossakin tuo tieni on kauhea, missä ei mitään asiaa minnekään pienelle teille. Se on niinku ihan varma asia. Ruukonen hohkaa on kyllit niin kirkkaasti silmiin. Siinä saattaa olla väylässä vähän vettä tuossa jään päällä. Ei tarvi ainakaan joelle lähteä ajamaan kelekalla. Viruuko oli liukas tuo risteyskohta, kun siinä polettu, niin hittaasti ajettu, niin se polkeutuu niin kovaksi nuo risteysalueet. No tästä ne 50 kilometriä tuonne Kirunaan päin, niin siellä ihan taivaan täyveltä lunta tuli tuossa just, ja katsoin Instagram-storin kun lähin pinolta. Oli kurjan näköinen. Oli meininki eka, että minä kolariin alan ajamaan tai vien kuormajaa. Vaan minä tulin siihen tulota sannoista jo päällikölle, että kun täälläkin on puita, minä tuun ennemmin täältä hakkeen, että tämä on kuitenkin tietää, että tämä menee niin tonnin rajoituksen alle tämä tieni. Käyvät tuolta hakemassa pois noita, mitä vielä kerkii. Kuisin oli leveä kärry tuossa perässä.
Oi. Tuli kyllä nukuttua koko päivä. 1:30 asti. Mitä se 4:30, mitä se oli, kun minä aloin nukkumaan jo? 10 hujakolla niin vessassa kävi ja pari voileipää söin, tai mitä oli jäi eväsluottaa, niin söin ne pois. Puhelinta sella oli sängyssä vähän aikaa, niin pirun sään nykäsin vielä unneen, 3 tuntia pian melkein nukkuisin. On kyllä tullut nukuttua. Ei kun kovenee vain tämä sai. Missään kunnossa tuo on tuo Tengeliöstä tuo tieto. Pitääkö tuo piru ajaa tuolta Suomen puolelta tuonne Ylivajakkalaan ja Arpelantien kautta tuonne Nelostielle ja sieltä Tervolla. Se ei ole kuin 20, mitään se on kilometriä pitempi. Saattaa jopa olla hyvä vaihtoehto. Lähtee tyhjänä kokeilemaan sitten tuo suora reiti, että missä kunnossa se on. Semmosta. Siinähän on taas jäänyt kesken vähän, mikä tämä on. Oikaa, oliko tässä jäätä tässä mutkassa? Jarrutetaan mun porkki tässä ainakin asua. Kylläpä tulee vettä, voi äly. Koe-eläin puisto. Tarjan syntymäpäiväjuhlat tuolla Lievälässä. Niin jatka sen kuuntelua, kun en oo vielä kuunnellut pinolta lähtiessä mitään. Että mitään tuota. Ilman häiriötekijöitä ajella tänne selvimmille vesille. Selviisiin. No joo. Mellakoskelle saavuttu. Viimeinen pätkä vielä Tervolan kahta, että onko tämä sulaa. Aavasakselta oli tuohon niin ihan tuota laajasta viivasta viivaan sulaa. Ei tuo pahaa oo tämä ainakaan näin alakotekijöistä. Risteykset aina vähän hämmää, kun niissä tietenkin on paksumpi ja kovempi polanne kuin siinä on hittaammin tallattu. Eihän ne sulaa vaan. Katsotaan. Katsotaan, kuin tämä on nulli. Tai minä katon, ei tätä nyt kehtaa koko matkaa kuvata. Ollaan pitkästi. 3:19 on pinolta tullut. Melkoinen matka se on, joo. Peruuko näistä ei tiedä, että onko täällä peili jäätä heti kurvan takaa. Oikein tohit puottaa. Melko vaihteleva on keli ollut tuota. Viruutta kovasti tuu. Tai vaihteleva välillä ja siis sillä on vaihdelta lunta tai mittassa tai tuota vettä. Välillä on tullut kaatamalla ja välillä sitten sievästi tihkuttamalla. Ja välillä sitten ei ole tullut pitkiä aikaa, että ei tullut mitään. 3-4 astetta sitä on lämmintä. En usko ainakaan, että olisi mustalla jäällä, tuskin se on. Oho, eipä kovin tuota valtoimeksi päästetä vauhtia.
On tähän hiekkaa kuitenkin kylvetty, mutta on tuo niinku ruskea. Ruskea on tuo jäätikkö, mitä kahtoo tuolla niin. Avaa. Tää saattaa olla siltikin liukas. Jos siihen ei ottaa rajoitinta vasten puottaa, niin se saattaa lähteä luiruun. Korkealla sillä on pilvet tuolla, kun kahtoo, mitkä valot tuonne kajastaa tuonne taivarantaan. Tässä ne on nämä ne tulleena. Hypyt vähän aikaa se oli suurempi kuin ne uuden pinnan tähän laittava. Eihän ne kun ne ei runkoa korjaa, niin mihinpä ne sitä hävii. Tässä on vielä nämä. Oi oi oi. Tuossa on tuo maatila tulleen, niin sen kohdalla on vielä yksi loikka. On älytön tuuli. Herranen aa. Vohkaisee kunnon. Päällysten vauri oita. Tässä se tulee kans yksi rummun koho. Oi, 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 oi. Niin terävä. Terävä tuo patti tuos. On täällä tietenkin näitä muita ei, mutta. Mutta. Nämä pystyy nää yöaikaan niin väärältä puolen ajamaan. Vähän loiventaa tuota loikkaa. No joo, nyt tästä on tuota selvitty. Selvitty sahan pihalle, joo. 7 minuuttia vaille 4 tuntia otti ajoaika. Ei sen pitempi. Huh. Hyi kaikki. No semmoista se on. Pitkien etäisyyksien maassa. Tää alue. Ei tarvi enää kiilakuormia käydä hakemassa. Kuusi ja mitä sitä on mennyt? 6,5 tuntia, kun sitä on mennyt jo ajoaikaa. Tälle päivälle aika omasta. Kuorma on sahan pihalle tuotu. Hyvä oli puottaa tulemaan. Oli tuota sulanut tuota. Kaikki nuo tiet tosi. Ei tarvinnut luiraa laittua. No. Miten tähän tämmönen rautakanki on ilmestynyt, että kettinki selvitellään. Menikö se jopa visuumaksi? Se ei paljosta oo kiinni, niin. No, nyt se on. Tahtaa olla peru, kun ne menee päällekkäin nuo lenkit. Niin. Saattaa mennä poikki, kun ne. Poikki, kun ne litii. Se on tuo rikki tämä. Kohta menee poikki tuo. Niin no tuohon on se korjattu kokku. Onpa mukava, kun vesi valluu kärryn. Tarungosta koko vehkeestä. Ei tarvi urakoijat nytten tälle yölle. Ei kuormantajo eikä purunka. Yksi kuorma, niin kannata hirmu kiireitä sutari lähteä ja ottaa.
Laittaa kyllä tuo vanhan jalaka kuitenkin lukko. Näkyy jäätikkää olevan. Ja myötämäessä niin saattaa hyvin herkästi tuo lähtee koipi alle. Tuossa on kyllä jännä, että vesikelillä kun ajat, niin ne ei nuo vanteen laijat pysy puhtaana. Kun... Sohjokelillä kun ajaa, niin nehän on kuin peili, kun kiiltä. Tuulee melko magiisti, hyi kaikki. Hyi kaikki. Niinkö se lukko? Meninkö se lukko, vaan mitä se teki? Tuli vähän pikkusen ehkä liian kauas tuo auto. Täällä oli puita sen verran paljon tässä pihalla, niin koukkasin tänne tasavituuhun purkattu pinon päähän. Sopii tästä muut kulkemaan ohi. Jos niikseen, ettei muita tullut. Kuinka se on kakkanen tuo? Ikkun! Kakkanen tuo ikkun. Nähdäänkö me mittaat. Ja siis se kyllä valla. Muutelen mun tuossa autosta ekana. Niin nähdään, että sopii hyvin kaikki, ettei tarvii ristiin ja rastiin nostella. Jos mä näin vähän helpommin lähtis kyytistä pois kuin mitä pinousta. Pino oli niin visuksi tehty, että meinan ne irrota tosi. Kauheeta, kun oli korkealla tuo kärry. Ite on myötä sen puolella. Kato, miten äijän käy. Tää on pikkusen niinku vasaralla päähän lyöty, kun 4 tuntia tuossa istottanut, että... Niin on pysähän minä tankille tuonne pajalla. Pajalassa tankkasin tosiaan.
siinä nyt ei montaa minuuttia menee. Maito aata, että mikä. Niin kiiltävää kylykkeä oli. Mukavan tuoksusta tuo kostea keli on ja sitten tuota kuusin, ai ettien. Voi mahdollinen paikka. Niin, nämä näyttää niinku pikkutukkia ois tuohon, mitä osaa. Pino, mitä vasten puraantu. Niin lyhyitä. Kumminpää siinä on tyviä, että nyt on vähän tasoittunut. Minä luulin, että täällä ei puita ole yhtä, että kyllä liukkaat kelit ollut. Onhan ne tietenkin kaikki kiireessä ajanut sitten tänne tuota tyhjennelle talavileimikoita. Äkkiä kerryttyy. No. Pikkusen valuutin ohi liian pitkälle tuosta, kun mä kävin kahtamassa. Minä tänne ei se hyvin jäänyt, mutta meni nyt liian alas mulla tänne. No. No. Nehän on nihkeitä, kun ei mene. Leoka upolta. Kova on tuuli, kun kahtoo tuonne tuota savupiippua. Heti lähtee piipun nokasta sivulle tuon savut. Sehän tuli takareunasta otettu, kun tottunut pitkiä tukkeja purkamaan läheltä tuota taempaa loppaa kiinni. Nyt se on niin
lähempänä oikeat. No. Ja kun pannaan tuohon noita tyviä, niin se vähän tasoittuu tuon pinnan. Jään niin törsteen näköiseksi. Vähän puoleen niin tuohon välipuuhun verrattuna. Niin on kyllä vähän väärässä kohtaa nuo välipuut, kun ei tullut siirrettyä. Oo, kylläpä ne siitä saa. Kylläpä lähde pyörimään. Pikku happihyppely samalla, kun pitää ovea auki, kun tuolla istuu, että näyttää tuota. Tuntikausi, niin saa raakasta ilmaa. Pitäisikö nuo pirusukset ostaa? Nyt niitä saisi halavalla, kun tuota kevät alkaa olla, niin ens talveksi varalta ostaa, jos innostus hiihtää. Ei oo tosiaan tullut tuota ammattikoulun jälkeen paljon hiihettyä. Tää ammattikoulun aikana heitin pois hiihtämisestä, hän tuli hiihettyä. Oho, hiihettyä tuota. No ei sitä ammattikoulun aikana enää niinkö joitain satoja kilometriä talvessa. Tuli niitä yläasteen aikana niin. Puolitoista tuhatta ja semmoista kilometriä. Että ei tässä nyt aivan tuota ole ikkäänsä oltu liikkumatta. Kiekkoa pelasin muutaman vuoden. Tosiaan haettais, jos tuommoinen kuntoliikunta joku tulisi sitten jollain lailla tuota. Latkausta niin pirun laska lähtemään, kun mullakaan ei latuja ole tuossa lähellä. Tässä aina aija 10 kilometriä sen kylän kuppeen, että pääsee tuota ladulle. Vai ostaako mehtasukset? Siinähän. Sitten on se Leikosta kyllä, missä joku paikkaa hiihellä. No, miten se tuolle jää, kun näyttää sen tipahtaa tuohon kolmoon. No, eipä se tipahtanut. Tai mehtas on vaan ne liukulumisukset, mitkä liukusukset. Sukset ne onkaan. Sehän se on kovaa sanaa tänä päivänä. Oi, nyt.
sinne vaan. Siitä alkaa vähän sillä niin kerroksittain laittamaan tuonne kohti tuota, minne on joku purkanut. Ei niinku tänne laittaa, vaan tänne. Että se tulee niinku sillä tykäli, että jos olisi tuohon laittanut tuohon äskeiseen kohtaan tuohon, niin sitten olisi ollut tänne vaikea laittaa, kun ne olisi sitten lähtenyt tänne pyörimään. Nyt laitetaan siihen kohtaan, mihin minä äsken näytin. Ja nyt pannaan seuraava kohdan suunnilleen puoleen väliin niitä äskeisiä kohdallisia tuohon. No. Niin saapii tuota tehdä semmosen, niin siihen tulee semmonen kunnon rintu sitten tuohon. Ja ne jää vähän niinkö pystyy, että se ei jää semmoista 15 metrin semmoista luiskaa tuu. Siihen pannaan nyt taas. No. Tää on niin nihkeet, että ne lyömällä ei oikea, ei mitään. Riittikö nämä puut tuohon kuoppaan, kun se jäi tuo koloutuun? Joo, ei puhuta jo vastapäästä joulusta erroon, niin miksi se joulut on, vaikka ne jouluihmisiä ollenkaan. Tulikin mieleen. Liian paljon kahtonut sitä teidän joulukalenteria vissiin. Seikka on saletti. Elää huoli, sehän tuli täytteeksi. Sitten me pannaan tuota kuulosta, että se pitäisi olla hyvät välipuut aina. Pannaan mä tuohon ihan reunalle, kun on niin pirun lyhyitä nämä puut, niin tuota, minkä vahvunen puu siinä oli, se sattuu likimaan kanssa samalla. No. Läpä pyörissä. Tuonne niin ne pyörii sitten kaikki tuonne maahan. Ei.
No, miksi se eilen? Eilä. Täytyy panna siihen mittamiehelle tuota. Kevyesti vaan kahdella niitillä, kun se kävi aina nämä hakkeita. Tai yhden näistä lappusta. Oho. Pannaan siihen vielä sitten salainen koodi. Nämä oli vähän huonoja nämä. Huono tämä maalipurkki. Noin. Oli puhetta, että merkata noita. Katoahan kun lentää kauas tuo pölyytä. Näinkö mukavan tuntunen ilma, vaikka tuuli. Ihan tää kirkas tähti tää. Tattossa pikkunen ruokatauko. Lähtee lasettamaan takaisin himaan. Siellä nyt ei ole letkut saakeli alhaalla. En usko, että ottaa tuota tiehen kiinni. Tein itse ja säästin. Semmonen. Minä palaan tässä vähän lunsrastia pitämään. The next day. Joo, no en linkuttanut nyt niin tiukkaa, mutta tuot. Siinähän on aisassa tuossa jälki. Sehän oli tässä se rauta. Kyllä se ihan oikein kommentoitiin, että tuohon aisan nokkaan, eikö tuohon puskurin nokkaan se otti kiinni. No joo, semmonen oli selvyys, kun ratkaisu siihen ilmaletku ongelma. Peruko on kappea tämmönen murske tie, tämmönen penkkatie, kun ei tiedä yhtään kuin tämä on leveä. Ei hirmusia tuota. Sitten kun justiinsa pahimmalle nousee tuonne ja siinä on sohjoa tuossa. Oi missä nyt kärry, oi. Arekee olla tipahtusta. Jäljen tapua. No vähän teliä ili. Pitää paremmin rata. Nyt siitä. Toisella puolella on varaa, kun painaa kaasua vaan. Sinnehän se nousi, joo. Tämä lukko pois. On sen näköisiä puita, että painaako. Painakohan nuo mitta. No, painaa mitäpä. Kyyt pois, ne on ajetta. Aletaanpa siitä turruttelemaan kyyttiin. Vaakan nappi pannaan. Kohille. Katsotaan mitä se diagnostiikka näyttää. Ihan sen suuntaa antavia lukemiahan se on. Oho, mikä mutkapuu oli heti ekaa kourallisessa. Oliko se tuo laitinmainen?
Oli. Tää vie kuituja tehtaaseen ja sitten tuota... En oteta sitä mutkapuuta tuossa. Sitten käyvä sitä tehtaan kuppaista tuota... Tukki, kuusitukkikuorma vie tuonne... Junapuskuriin. Huomenna oli junaa tulossa kuulemma, niin pitää sinne saada... Sinne saada kapulot. Joo, ei tosiaan käynyt tuo puskurihomma edes itsellä edes mielessäkään tuossa. Se oli liian lähellä oli se ratkaisu, niin silläpä sitä ei tuota itse huomannut. En edes muista, onko edes niinku vilikassukka siihen puskuriin päin. Mutta hyvä, että tulee se levyys. Näinhän sitä porukalla tuota... Porukalla saadaan tuota se levyys näihin hommiin. Eikä sitä ruukata sanoakin, että joskus pitää lähteä kauemmas, että näkee lähellä. Niin nythän se mistä asti liian tullut se kommentti. Joo, heti vilikasin, kun nosturia alettiin laittamaan perään tuossa tuurinvaiholla. Joo, kun sitä siksi ei lyhennetty tuota puskuria, kun se on sen verran alhaalla tuolla, niin... Se ei tuota... tukijalakoja haitannut, niin se jätettiin taas pitkäksi tuo puskuripalakki. Se jäi niin sen verran taaemmas tuo puskuri, niin se ei estä tukijalan nousu. Eikä miten se meni? Niin, just joten niin sillä se oli. Se ei haitannut tuota tukijalan toimintaa, niin sitä ei leikattu. Mulla oli omassa autossa silloin, niin siinä piti olla lyhyt puskuri, siinä ei tukijalat tuota... Noussu ylös, jos tuota, oli tuo taas pitkä tuo puskurin palakki tuossa. Ja sitä kun ei voi ottaa pois, kun se on. Jos poliisit pyssäyttää, niin siitä tulee ylimääräinen katsastushomma. Se on turvallisuusväline Ruotsissa tuo, samoin kuin alle ajosuojat. Niitä ei voi riisua pois. Ja onhan se viksumman näköinen, kun siinä on puskuri tuossa, niin se ei ole avonaisen näköinen kuin perä. Piru puhelinhan mulla jäi tuota... ottamatta. Joo, siinä kuusitukin lastausvideolla ja mulla oli, ja sitten siinä juontovideolla ja ilmaongelmavideolla, niin mulla oli tuo... Kamera-asetus oli kokeili sitä. Kuvapehmennystä siinä, niin... Siinä oli se kuvasuhe oli väärä, kun minä luulin, että se on, pystyy tällä ultrawidella tai widella kuvaamaan, vai eikö se ollutkaan kuin standardi, niin se ei, siksi jäi niin matalaksi se kuva, että pahoittelut näin jälkikäteen.
kun se ei näe, kun muuttaa niitä asetuksia, niin ei kaikki nämä kuvasuhteet ole käytössä. Että ei kannata ihmetellä, jos se jää vähän vaillinaisiksi se kuva. Oho. Tätä on tulle talon väkkeä, minäpä sammutan siksi aikaa. No niin, jatketaan. Mä minä jättäni tuota. Tuleeko se tuota raatille vai ei se tullutkaan? Oho, se oli painava koura. Miten tämä... Näin tuota... Hyppii ja rymyää ja renksuttaa. On komia ilma on ollut. 9 astetta oli, kun minä heräsin silloin. Puolenpäivän hujakoilla, kun se oli. Pihaltahin palanen niin hävisi tuota, yli puolet suli koko pihasta ja alkaa olla asfalttinäköisellä. Ei mulla koko piha ole asfalttia, mutta se autotalli eosta siinä. Niin, äkkiä se häippyy toisin. Kauhia tuu. Mulla ne aurinkomarkiisit tuossa ne eteläpäätyn ikkunoissa. Niin. Näet, että lähtee lentoon. Minä, että niinkö nuo pitää nostaa ylös. Eivät reppäydy seinästä irti. Täytyy käydä puhelin hakemassa, kun tiedät piru, että se tuleeko tänne kettä. Lähtikö se ajamaan pois vai jääkö se tuot? Kun äkkiä se menee vähän tuonne. Tippuukohan se toi yksi. Ei tippu. Melko kevyitä on nämä puu. Kevehiä puita, joo. Pannaan ihan niin täytteen asti se, kun se muuten niin on. Loppuun pari sattaa on ajomatkan. Nää on tuota paperirahaa jokainen tonne. Ja minä vaikka hakkeen sen puhelimen tässä välissä. Joo, siinä oli tuota.
tullut yhteyksiä. Yhteyksiä oli otettu. Se on aina kun jätät puhelimen, niin se on. Varmasti on puhelu tullut. No ei on onneksi ollut työjuttuja. Siinä mielessä, en tiedä mikä laki siihen pätee, että puhelimen kun otat matkaan tänne nosturin, niin ei varmaan se sova. Ja unohdapa sen auto, niin on 5 puhelua tullut. Se on ihan niinku saletti homma. Oi kauhea, mikä mutkapuu ei kestä tuonne laittaa vielä, sehän supettaa. Rungon väliin. No, mihin se tarttu kiinni? Noniin. Joo, niin tosiaan kuusitukkia käyvät tuota. Pari reissua sinne lyhyelle matkalle ajamassa. Siinä kato tietenkin alkaa olla tuota. Yhelle vahille ja yhteen vahtiin. Onkohan nämä yhtä keveitä kuin mitä oli siellä? Mikä oli se iso kääntölenkki ympyrä. Onko se vieressä nämä puut eri tien? Mistä me saadaan siihen semmonen kunnon jynkkytyvi tuosta? Ei kun sehän meni väärään laittaan. Määrän laittava, siitähän se taso. Pirukin on kaikki ajettu. Hyvä, että on samaa suuntaan. Laitamme nyt tuolta ottamaan vähän matalemmaksi tätä pinta. Kuusia, niin niinkö tyhjä koora on. Oi. Thank you.
pikkusen on kallella tuo pinolla. Pitää vähän niinku taittopuumilla avittaa, että menee koura kiinni. Ja eikö se ollutkaan talouman niinku. Mitä tarkoitin taittopuomilla auttaa, niin nythän kun koura pannaan tuohon ja puu pino on vinossa. Jos minä tästä nyt suoraan purista, niin se tekee noin. Mutta sen kun laittaa auki, eli nyt kun se on vappaa, eli se on koura on suorassa, kun se lasketaan tuohon. Vähän puristetaan ja taittopuomilla käännetään itteenpäin, että se koura kääntyy puijen suuntaisesti. Ja siitä puristetaan. Tää lähti 10 kertaa enempi puita matkaa. Tuo on tärkeä, varsinkin korkeasta pinosta kun otetaan, niin kuin tuossa hissa on taas hirveän vinossa tuo koura pinnaan nähden. Pikkusen puristaa, että se leuat on kiinni siinä. Ja vähän ylettimellä taitolla vettä. Minä nyt ylettimellä viin, että se kääntyy. Kääntyy tuota pujen kanssa samaan linjaan tuo koura. Sukeltaa huomattavasti paremmin tuo. Sitten tuolta kaukaa, kun varsin urkkiin, niin se monesti menee sen, kun tavallaan niin heijaat vaan sen kouran tuonne, niin se menee niin automaattisesti, eli ylettimellä kun työnnetään, niin nyt kun se menee tuonne, niin ei se kun oikeassa kohtaa vaan laskee puomi alas, niin, että se koura on vinossa, niin se ottaa siitä tuota täyden kooraa sillä. Ne on semmosia, mitkä tulee pikkuhiljaa tuota. Jos varsinkin opettelee lastaamista, niin tuo kannattaa niinku opetella tai tuomilla vähän niitä kautta, että se koura on niinku puittesuuntaisesti. On kahtanut niin koululla ja tuolla ammattioppilaitoksilla, kun käännyt silloin Aavalkoskella, kun asuin, niin kävin kahtamassa, kun pojat lastasivat, niin siellä oli just se, että puut kun oli vinossa, niin sitä yritettiin vain suoraan kouraa puristaa kiinni, niin eihän siitä ei tule niin mitään silloin aikanaan. Se on vähän semmoista niin lastaustekniikkaa. No, mikä se on niin pitkä vimpa tuossa. Jää vähän niinku kanitta. Oli sitä autossa. Autossa ei ihan taas paino ole. Sitä kärryä ihan täyttä. Oho. Joo, minä panin siihen
juontovideon tosiaan niin videosuosituksiin semmoisen kuin Ape. Pulkkiautoa ajaa, niin ei ole, en ole kyllä aikaisemmin, ei ole tullut vastaan tuota pulkkiautotubettajia, niin käykää ottamassa kanava haltuun, se on ihan vasta aloittanut sille, oliko sillä 6 videoa nyt tuota kirjoitushetkellä tehtynä, niin tuota. Meille mehtämiehille niin uusi tuota suoriteala. Tai on varmaan monelle muullekin. Mulle on niinku pulukkiautohon maailma on, niin se on kyllä ihan tuota täyttä hebreaa. Ei niinku mitään käsitystä niinku koko toimialasta. Toivottavasti saavi kanavan tuota nousuun ja saavi tuota videota tuota aikaiseksi, niin saahan tuota uusi suoriteala tuota tähän tuvemaan ilmaan. Toki siinä on, niin kuin niillä videoilla minä katsoin, niin kaikki ne videot, niin oli, siellä on tietenkin on se toimittaa semmoisiin paikkoihin tavaraa, että ei pysty kuvaamaan tuota siellä purku- ja lastauspaikoilla ainakaan vielä, niin se videolla sanoo. Niin, mutta kuitenkin jotta jos pystyy kuvaamaan, niin ainahan se on eteenpäin, että saadaan tuota tietoisuutta, että minkälaista hommaa se on. Eihän sillä nyt itsessään sillä purkupaikalla niin lähä ei ole niin mitään merkitystä meille kahtojille, että se itsessään työhän se on, mitä siinä niin katsotaan. Ja yleensä näillä videoilla, niin kuin mullakin, niin en minäkään tuota tarkkoja paikkoja sano, koska ne on yksityisten ihmisten mehtiä osaaja sitten osaa ostaa semmoisia paikkoja, mistä on no villapaita ihmiset kiinnostuneita, niin en ala sanoa, mutta sanomaan niitä paikkoja, ja niin kuin tämä paikka, niin en todennäköisesti en julkaise tielle tuloa tuolta, että missä kohtaa minä tulen tielle. Tai joku tuota yksityisyyssuoja pitää yllä, että ei. Ja mitäpä se joku Jussi vaikka jostain Hyvinkäältä, niin mitäpä se tekee sillä tievolla, että jos minä jossain jollain paikkakunnalla tai kylässä on tekemässä kuormaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä, että se on, tämä työhän se on niin se, mitä näillä tuo esille näillä videoilla. Enkä kerro tietenkään toimeksi antajien nimiä, enkä mitään. Ne on vain yhtiöitä ja eri yhtiöitä. Nämäkin on yhden yhtiön puita. Tämän kun puran, niin menen eri yhtiön puita sitten ajamaan. Niin se siinä on tarpeeksi tietoa. Ja sehän kertoo siitä, että me ei olla pelkästään vain yhden yhtiön ajojen varassa. Että, ja sehän se on tärkeintä. Että on tuota ajo. Meillä on, montako meillä on, kun meillä 3-4. 3-4 meillä on niin yhtiötä, millä ajetaan. Sen verran voi sanoa. 3 niitä taitaa olla. Tai se meillä on, kun meillä on logistiikkaketju. Ne on niin isoja kokonaisuuksia tänä päivänä nämä urakat, että se on. Se on yksittäisen autoilijan niin sulamahdottomuus oikeastaan saada enää näitä sopimuksia niin täällä kuin Suomessakin.
siinä vaiheessa on se mennyt höpöksi tämä ajohomma. Tai siinä mielessä höpöksi on mennyt. Nythän ajoa on, mutta se johtuu ihan vaan siitä, että hinnoittelu muuttui aika radikaalisti, kun ne meni näihin isoihin kokonaisuuksiin nämä hommeliinit. Semmonen. Joo, mutta siitä kuitenkin sitä apeesta, niin käykähän ottamassa. AP ja EE, tai niinku AP ja kolmonen on sitten se viimeinen. AP kolmonen on se kanava, niin tuota. Mukavan kuulosta raattia oli kaverilla. Tosiaan ne ensimmäiset videot, niin oliko se puhelimella vai millä se on kuvannut. Ja se sanoikin siinä, että hän... eikö se mahto siihen minun kommenttiin vastatakin siihen, että hän on tilannut näitä kamerakalustoa ja mikrofonia, että saapi sen äänimaailman pelaamaan. Ja on seurannut minun videoita. En muista miten se kirjoitti siihen kommenttiin, mutta on jo seurannut minua pidemmän aikaa. Tuo pätkähän tuosta lentää ensimmäisenä. Tympästi tuolta pojen välistä, kun kääntää, niin kyllä vilikuttaa tuo aurinko, antaa paistaa. Tuliko mulla nyt väärinpäin tämä kourallinen, niin kun mullahan on takalaita alempi. Ja en nämä niin pitkiä ollut, kun se menee näkyy kääntää. Nytkö ne kaikki menekään siinä? Ehkä vähän parempi, ettei menekään. Olikin näkyy tämmönen sekaisikin ja koora. Joo, ja kauhea kiikkutuulin jalaka oli tuolla päällimmäisenä. Onnistuukohan tuo jättää tuon? Pitääkö tuon panna tuonne, niin se saa mennä jo seuraavaan kuormasti. Kukaan täällä nyt käypikki. Saapi upottaa kesken. Tahtoo olla näin monestikaan. Minä tiedän, kun muutamia kertoja käännettä, kun se laitat tuonne päälle, niin se joten ihmeellisesti niin se pyörähtää vaan sieltä. Ja se jompikumpi pää sojottaa sitten ylös. Se on joku puhelinjohto on matkassa sen jälkeen. Menikö ne tuolla omattaaksi? Tai menikö se? Täytyy käydä kahtoo mitä ne painaa. Luolanko minä tullut vaan. Pitää tuu...
nyt alkaa öljyt vaihtamaan tuohon riipukkeeseen, kun nämä tuntuu nämä ilmat tuota olevan niin lämpimänä, niin pystyis melkein jo lämpiin kesää säätöihin laittamaan tuon riipukke. Tuolla on vielä kaksi puuta nekki ole. Noin. Joutuuko sitä ottamaan pois, vaan mitä sille pitää tehdä? Katoahan, kun se alkaa nyt hissi on kuiva. Katoahan, YouTubeen on tullut joku kommentti. Siellä on kommenttia, että ei ole puskuri syy, että alumiinia on puskuri. No, eikö se meni takaisin käsiin? Ei se paha. Jääpä nämä kierroksia. Saadaan ketingit nostettua ylös. Eikö se ykköselle vaan minne se menisi? Vaihellauta. Oho. No niin, mä tieten. Siellä on kumivarsin lampusta. Se on taas liian pitkälle jätetty. No, eikö se lähtenyt? Kumivarsin valoista lamput on irti nytten. Liian pitkälle vyyhille jätetty. Tuohi oli kiikun kaa, kun te tulee yli. Meinasi takereilla. No. No, nyt. Hyvätkin, katso. No. Että se ei jää sangiksissa junasiltaan kiinni. Joo. Se oli jotenissa jo kettinkin nyt väärin. Tää on hakkemeissä. Tuossa on ristipäämeissä. Raistipää meissä.
Eli kiinteätä. Tämä on kiinteän kohta, niin sitä vasten puristaa tuomaan. Siitä. Siitä lipsaatta. Ei tämä isompi probleema ole. Ketjut laitettu vaan väärin. Se kertoo vain siitä. Oli tuolla, puhista tämän hiesut poistusten jokonin päältä. Näkkiis aurinko paistaa. Lunta turaatteli niska. Totta se kanti kestää tuo tie. Kovaa penkkatien tuli. Tää näyttää. Näyttää tuota. Kovalta. Onneksi sinne ei oo mäkiä. Suora ja mutka. Niin. Mennee hiljaa. Aja isi hiljaa. Vai onko hiljan mielipidettä kysytty? Näytetäänhän vielä, kun sillä oli sitä ei mukaan. Siis tämähän pitää se olla melko kova paine, että tämä vääntyy. Nämä alumiiniprofiilit, nämä ei. Eikö helposta vään. Ja kun se oli vain yhden pultin alla oli se rauta, niin se kääntyi se rauta. Mä siihen se on ottanut. Se on kato mennyt luistanut tuonne asti. Ja siinähän on se rauvan muoto-ohjentus. Semmoinen, että se on, nyt se on niinku case is closed. Closed. Joo, minäkö jään kiinnittää. Oliko siinä mukaan niin jäätä tuossa, että se ei. Oi, sen puolelle ei mulla kyllä lukotkaan päällä. No joo, lähdetään vaan ajelemaan. Kyllä tämä voi näin luulla, että on tämä tuota kantava tie, kun se tuota taisi olla, että siellä on, onko siellä saramonttu vai mikä siellä on tuolla eteenpäin, kun mennään, niin. Onhan tässä isolla aatu. Oho, ei tämä kyllä hirveen levää oo, kun näkyy tuossa. Vai onko siinä vaan auraus sattunut väärään kohtaan? Tuossa on kaikkein pahin tuo, kun se on polanetta laijalla, niin se saattaa lähteä vetämään johonkin suuntaan. Ei tässä, kun ei tarvitse tuota urkupohjassa ajaa.
Semmonen. Se vaan tulee tuossa kumpareen takana risteys. Katsotaan mitä tässä illan päällä tuota saa aikaiseksi. Jaha, täällä loppuu. Loppuu yleinen tie ja talon piha on tuossa, ei kehtää tuonne kyllä peruutella mitään. Kai se tässä linkuttamalla kääntyyhän se tässä. On tässä sen verran tili. Saas tuon kärryn keulan tuohon risteyksen kohdalle, ei se ihan tussi. Keula eessä oli joku lumipatti. Onneksi on sulaa asfaltti. Sammutetaan vaan pitkät valot. Kuista, missähän se on se kärrynke? Noin. En tämä niin paha ollut. Näytti vaan niin älyttömän ahtaalta. Onko kuusi tukkia piti tässä ottaa? Alimmaisena oli tuolla. No ei se pitää ottaa kaivaa ne siihen. Tässä on niin. Ja no ei siitä nyt hirveetä joudu nostelemaan. Niin tähän onko ton laittanut? Siis tämä ei oo niinku meistä johtuva, vaan tämä on. Ei oo vaan mettäyhtiö hoitanut luppaa varastajia näitä puit. On että varasto on niinku siirrettävä nopeasti. Ja sitten no ohjeet vai. Ohjeet, että tuota mihin niitä saapi, mihin ei saa laittaa. Niinkö tässä, kun se on mutka-aluetta, niin laitettu. Ja risteysalueet ja mäki. Ja sitten etäisyydet on 50 alueella 2 metriä tien reunasta, 63 metriä, 73 metriä, niin on 80, 90 kilometriä vauhdilla 7 metriä, 100 8 metriä ja 100 9 metriä. Semmonen. Niin. Minäpä tuosta alan penkomaan, kun eikö tässä käytetään tilaa 60 mottia, eikä niitä niin paljon. No on, mitä on minä. Mulla jää tuossa puhelu kesken, niin minä sen soitan loppuun. No niin, nyt on puheet pietty. Se on näkyy tuo kuitupinoakin merkattu tuota. Kuitupinoakin merkattu, että tämä on niin kyllä ihan selvästi tässä niin lähellä enemmän kuin metrin päässä asfaltista nämä puutta. Niin ottaa tästä nämä lopuun. Mietin miksi nämä on. Miksi nämä on tälleen ajettu nämä? Nämä. En minä tätä, jos kaikki olisi ottanut, niin olisi tullut täys kuorma justiin. Minäpä jalakauja nähdä sen. Oliko koivupinossa lappu? Ei, siihen ei ole laitettu. Se on sen verran kaukana ilmeisesti. Se saapi olla. Siihen jäi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
14 tukkia pari kourallista. On niin kauhea saakeli koivurajoitus, että ei tohi alkaa repimään. Auto oli tuossa vieressä. Että jos se lähtee siitä kääntymään joten, niin ne on meikäläisen tuurilla, niin varmasti auto on haastannut. Sielläpähän olokko. Ja nippu piti melkein siirtää. Noita nuit. Mäntytukkeja hittuista, että pääsee tuota noin. Noin kuusin käsiksi. Minä katsin, jos olisin ajokonekuski, niin minä alkaisin tekemään kuitupinnaa vasten. Ensin ajasin kuituja. Pari kolme konekuormatta saavi tuota vähän kekoa siihen ja sitten niitä kuituja vasten sitten niin tuota tuki. Niin ne ei jää sitten alimmaiseksi. Ja melko paljon sitä oli tässä hikky. Tämä oli yllättävän iso pino. Sehän saattaa olla, että näistä painonnipuolesta tullako ja mulla kestä lyhyttä. Lyhyä kun laki painan. Mä pitää vaakan kautta ajan tunne. Mä en mä kyllä hirveästi paina, nämä on tämmöistä rannikkokitu nopeasti kasvanutta kuusta. Siinä oli ihan tuommoista etelän kuusen näköistä kuusta oli tässä seassa, niin ihan semmoista vihreäkylykistä kuusta. Ja pitkiä kuin piru osaan. En alkanut edes yrittänyt noita koivuja alkaa siirtämään. Niitä on saanut kuorma ajia sitä pois ennen. Onko tämä ihan koskematon lanssi, niin silläpä ne on tuolla piilossa. Piilossa oli nuo puu. No. Kahta, kun meillä on vielä näitä saaresta juonnettujakin koivuja, kun tukkeja tuossa, niin pitää käydä melkein siitä vielä kiilaamassa yksi kuorma. En kello on vasta, kun mitä se on, 11 kun se on. Kyllä mukavan lupsakka ili. Ilima on taas kuin morsi. Kuuma ja koste. Onko minä vissiin kertonut sen? No elää luista sitten. Olen minä vissiin kertonut sen, joskus sen vitsi siitä, että mitä yhteistä on. Naisella ja hirmumyrskyllä. Molemmat tulee kuumina ja kosteina ja vievät mennessään talot ja auto. Kuiva puu ei se nyt puujalaka vitsi ole. Yksi vanhimpia vitsejä varmasti. Noin, saapi olla siinä kehtaa alkaa. Vaanko minä ihan täytteen? Jos tuo sattuu olemaan, että ne on niin keveitä nuo, niin jää harmittaa, kun minä jätin takanivun tonnin vaijaksi.
Nää tää vennä käy niin kuitenkin. Yritetään tehdä ainakin. Menisikö se tuo tuonne toiseen laittaa pari? Joo, tämä on tuota tässä siinä Saari-Savota huudeilla. Tuosta sama, melkein sama, tai ainakin seuraava ristä, niin käännettiin sinne Saari-Savotalle silloin. Kahta, että nytkö ne taas kone tulee. Mitä tulee tuosta, en minä enää tästä ole kun tehas on missä se on. Se on varmaan tuossa jossa, jos lähtee suoraan menemään, niin mahtaa olla niin sakkeja mehtä välissä, että ei enää savut edes tule. Se pitää taas kiertää tuolta ympäri. Mistä minä painen pohjapuut? No. No eleikää lähtekö sitten. Oi. Tuossa oli tupla leimat tuossa yhdessä puussa, niin pakko laittaa taaksepäin. Kuitenkin soittavat sitten kamera mitä ne miksi kaksi, se on väärin merkattu kaksi leimaa. Vaikka samat numerot on, sama numero oli kummassakin leimassa, silti se on väärin laitettu, kun siinä on kaksi merkkiä. Ei ne kaikki ei siitä soita, osa on vissiin, mutta vissiin vähän niin kuin harjoittelija. Ei näistä tuu ihan tähtäni, jos pitää nyt saada. Tuota koivupinoa alta henne pari kourallista. No, tämä menee nyt näin. Eipä se meillähän tuossa on niitä juontopuita on siltä saaresta. Niillä täyttelee sitten taaliopisen massa sekkaan tuohon pari kourallista. Tällä näitä puita pystyy ajamaan tuota. Tai ainakin tämän virman puilla pystyy mittaamaan tuota tukin numerollakin tuonne tehtaalle sisälle. Siitä kuitenkin isäntä saa virahaa, niin niitä ei tarvi. Jos sattuu tänne juontopuut huomenna loppuun tuolta, niin. Pitääkö se käydä sieltä hakemassa? Jääpikö tämä niin pahasti vai? Jos kävi, siinä on kyllä on niitä pienempiä semmosia puolikkaita nippuja, niin vois melkein niitä käydä hakkeen tuohon päälle täältä. Siinähän niitä menee tuolla. Siinä niitä menee vähemmäksi niitä pikku nyssäköitä sitten. Thank you.
Ei oteta kaikki. Siitä se reunapuksi, niin kuin minä saan haaveilinkin. Tuonne on karannut yksi tukki tuo. No. Saanko minä se sieltä, ettei tuu kovin hirveesti koivu? No en saa. Ja vieläkö siihen niin on välipuu laitettu tuon pää? Eikö se vissi oli joku poikki siellä? Tyviisinä, niin pannaan nuo kaikki tuossa. Nämä oli painavia, kun lumeessa tulla maan. Vissiin imasuu vähän tuota kosteutta. Noin. No ei siihen kyllä. 5 tonnia lisää. Tästä kun lähtee hakemaan 20 kilometriä ajoa, ei 20 kilometriä maahan ajomatka tästä ollaan. Tää minä teen. Käänkö minä hakemassa? Samaa se on käyvä hakemassa. Jääkkö sitoumatta tuon niin putusta tarin niin pitkästi kai. Tää tuossa ei ne oo ku... Tästä ajan vaan ja vasemmalle käänny ja... Jatkaa vaan tietä eteenpäin ja yhden kerran oikealle, niin minä oon jo sitten niillä puilla sitten. Nää on vieterit nousee. Anna mä tästä jo. Valaa miutti. Niin kuin tässä se meni oikein. Ei jäänyt tuota. Ja mä tuosta nuo oksat nakkaamassa pois kuitenkin. Eikö se on, onko se... Tietää se määräarvio, että siihen menee oikea määrä siihen junnaan. Se on vaan... Siihen ei mene kuulemma, kun... Se on vissiin 500 mottiakin, niin... Kuulemma vähän niinku änkäämisessä siihen. Pitää suunnilleen tietää, että paljonko sinne on mennyt. No niin, tietenkin se jäi sinne. No! Miten se voi? Minä sen nakkasin sinne väliin. No, siellähän se onkin.
Niin helpompi laske, kun viepi täysiä kuoria. No niin. Enkä oo ees kiristäjiä löysi. Semmosta. Tähti taivas se on. Tähti taivas, mikä se nyt? Pariisi. Jaa, mulla on nyt kyllä soivanti. Luuriko äänettävällä mulla tässä. No joo. Hyvä olisi viikon viimeinen kuorma purettu. Meni puhelimessa tuossa sen tukkihomman kanssa. Niin niin. Tai puhuu tukkikuorman purukkaassa. Ei tullut kuvattua, vaikka oli meininkin kuvata, kun oli niin kovat raatit. Oo, mutta kerkeepä näet. Sitten meinasin toisen tukkikorma ottava. En löytänyt tuota ajomääräystä sille. Niille juontopuille. Taas oli kuulemma lopulta meidän kuski sanoo tuossa. Toinen kuski sanoo, niin tuota, että se oli tuota lopetettu jo se erää vahingossa. Niin ne oli jäänyt ne, tai ei muistanut, että niitä noita tukkeja vielä tuolla. Niin. En löytänyt tuosta tietokoneelta sitä erää, niin, eränumeroa. Niin. En tohtinut alkaa ottamaan niitä, että jos ne ei menekään tuossa mittauksessa läpi ne puut, niin tuota, joutuu sitten purkamaan tuohon mittakopin pihalle tai tuon tankkipaikalle. Niin. Ajoin sitten siihen, mistä kävi hakkeen ne ekat kuusi tukit siltä, missä oli se lappu pinossa. Niin. Sieltä kävi sitten havukuorman hakemassa, niin ei tarvinnut tyhjänä sieltä ajella pois, kun ei siitä oo, kun mitä siitä oo. Onko 2,5 kilometriä matkaa? Niin, otin sitten havukuorma siellä. Niin saapin vähän täyden tuuri, puoli kolme on kello. Puoli kolme on kello, niin tässähän tulee sopiva. Pian on puoli kolme, puoli neljä. Siinähän tulee 11 tuntia. Niin. Ihan tuota passeli yövuorona. Viikon päätteeksi. Ja täällä on joku tehnyt, vaan onko täällä joku kollega käynyt tuota tankkaamassa, kun saksan kielellä näkyy olevan. Tuollainen kartevirt kerbrust, miten nuo nyt sanoo. Säyle. Kakkonen pannaan tuossa. Kartte Helmen, mitä siinä luki? Ota kortti, taa kortte. Saksan kieli on varmaan semmonen, että en ainakaan enää tähän ikään, niin en oppis tuota sitä kieltä. No niinkö oli tuota. Pyssyykö se? Ei se pysy. Niin ne on moni muukin sanonut, että ei se ei tartu, jos ei ala penskana heti tuota opiskelemaan, niin ei tartu kyllä. Ja on kyllä niin karmeen kielinen, kuulonen kielikin, ei sen puolella.
Niin se vaan oli piru siinä, se oli se syyppä. Se on justiinsa tuota... Se oliko tasaisella tosiaan kun linkutti, niin ei mitään ongelmaa. Sitten kun vähänkään oli, että se oli kaltto. Kalttopaikka, niin se heti, että vähän persettä nostatti autosta, niin... Niin kuin eilen, että, tai silloin kun se meni tuo rikki, niin se oli semmoinen tilanne, että mulla oli auton nokka oli alaspäin ja kärry oli ylempänä ja siitä perrutin sitten linkkuu sitä. Ja sehän on tänne, se on useamman kerran tuohon ottanut kiinni tähän. Ei tuo onneksi pahan näköinen, pikku naarmu on tuossa. TMT-maliisi. Palaa. Joo. Ei se jaksanut pari astetta sitä pakkaa. Eikö lämmintä? Kävi se asteen tuossa asteeseen tipahti. Tuossa oli kaaliksissa oli nuo. Mitä on nuo pari ympyrää tuossa, niin... Siinä oli vähän tuota kiihitysliipas, kun lähti kiihittämään, niin se liipasi tyhjää saman tien. Mutta kuivathan täällä on tiet suurimmaksi osaksi. Joissa on notkokohissa vähän saattaa laijassa olla tuota vettä. Päivällä niin hyvin kuivu joka paikka, kun niin kauhea tuuli ja 10 astetta lämmin. No että kun se olisi edes nolla tuo. 10 ja 29. Tää kehtaa saa henkilöautolla ajaa tuota. Ei tuu enää niitä extempore-lähtöjä tehtyä mihinkään, tuon polttoaineihin. Ei ne vaikka palakat nousikin jonkun verran, mutta tuota... Ei se jos sillä lailla miettiä, että... Aikaisemmin kuin mitä palakkaa sai, ja vähän 10 ruunua ja vähän toistakymmentä ruunua oli litrahinta. Niin. Sitä ihan surutta tankkasi menemään, sitä ei miettinyt, mutta kyllä se nyt tuota mietityttää, että kehtaako sitä lähteä se kuvaa ajoneen. No. 331. Ja 55 oli se AdBlue silloin aika. En ala enää tarttailemaan tuota tablettia. +55. Tännähän on jo 12 on päivä. 60, se on aina väärää suunta. 60... 62 ja... 283 ja KBG, ei oo KVG. Carsbury. Semmonen, eikä minä lähden työnnättelemään viikon lopulle. Katsotaan milloin saadaan Raina ulos.